Noni. Noni. Ollaan Visi on the air. Ollaan. Joo, täällä hyvä. Ollaan. Hei, hyvä. Mä laitan vielä tuohon noin. Tosi kiva nähdä, Vilkku, sua pitkästä aikaa. Samoin joo. Sua. Ja nyt ollaankin kaksin nyt, että Seppo on tota noin niin, toisaalla. Ja, tota... Joo, me ollaan vallattu tämä Astro-kanava nyt. Joo. Kato, hiiret hyppii pöydällä, kun kissa on poissa ja niin pois. Niin no. Hei, yes. kerro Timo, mikä on illan niin kuin agenda, että miten se edetään? Ja... Joo, mä tosiaan avaan pikkasen. Toi oli hauska, että tuossa on alussa toi elämänpuuja tässä kosmisessa yhteydessään, mitä me kaikki ollaan, että me kasvetaan pikkuhiljaa. Ja se on oikeastaan aika, mä en tiedä mistä mystisestä syystä tämän nimi on mystinen tarotilta, mutta ainahan se on mystiikkaa. Niin. Ja siis mystisyyshän oikeasti on sitä, että me luodaan yhteys. Me luodaan yhteys niin kuin siihen korkeampaan minuuteen ja henkiseen maailmaan ja hierarkioihin ja kaikkeen, mitä tuossa ympärillä pyörii. Ja tarot on niin kuin sen yhteyden luomisen menetelmä, että mä oon aina painottanut sitä, että se on nimenomaan meditaatiomuoto. Se auttaa meitä, niin kuin antaa meille aina lähtökohdan siihen meditaatioon. Ja se antaa meille niin kuin vihjeitä siitä, että kun me pohditaan oman elämämme ilmiöitä, että mitä ne oikeasti edustaa meille. Mitä jotkut ihmiset, mitä asiat, mitä tapahtumat, mitä niin kuin tällaiset, mitkä meidän mieltä vaivaa ja mikä meitä askarruttaa, että mikä se juurisyy siellä on ja mikä on se kysymys meille, että mitä tämä tarkoittaa. Ja silloin me voidaan, kun nämä on niin kuin arkkityyppejä ja prototyyppejä, niin kuin sellaisia, mitkä meissä kaikissa elää jossain syvissä tietoisuuden kerroksissa, niin nämä salaisuudet niin kuin auttaa, ne on niin kuin entsyymejä, että ne laittaa meidät liikkeelle. Ja mä ajattelin tosiaan, että tämä ilta on pikkasen samantyyppinen kuin oli edellinenkin webinaari, että annetaan ihmisille mahdollisuus esittää jonkinlaisia kysymyksiä, havaintoja omasta elämästä, välittää niitä meille. Ja me katsotaan vähän niin kuin sen mukaan, että mitä tässä Paratiisin puut -verkkokurssilla opetetaan ja pyritään antamaan niin kuin korttien kokonaisuutta. Niin katsotaan niitä yksittäisiä kortteja, että minne ne sijoittuu, mitä ne edustaa, minkälaisia maailman niin kuin ilmiöitä ja tasoja, että mistä ne niin kuin tulee. Tämä on oikein niin kuin. Mennään ihan tälleen tosiaan annetaan ihmisille interaktiivinen tilaisuus osallistua tähän prosessiin. Ja mä niin kuin, tietysti itse pitkään asiaa tutkineena ja meditoineena, niin olen sitä mieltä, että tämä, niin kuin, koska meillähän on mukana varmasti kurssin jo hankkineita ja nyt sitten niin kuin, toivottavasti kurssin hankkivia ystäviä, koska niin kuin, nythän taas perinteiseen tapaan, kun meillä on tämä webinaariviikko, niin tässä muutaman päivän aikana niin tämä kurssi on erittäin edullisesti hankittavissa ja toivottavasti sitä intoa sitten uusillakin ihmisillä löytyy siihen, että haluaa tutkia sitä ja päästä oppimaan sitä, että miten nämä kortit muodostaa sen koko meidän elämän kokonaisuuden, sen tietoisuuden kartan. Hei vitsi, mahtavaa. Hei niin onkohan se laitettu muuten se bänneri tonne? Se olisi voinut laittaa se... mikä se on tuonne, kiinnittää tuonne YouTuben chattiin sen linkin vaikka. Mä voisin vaikka kaivaa sen tuolta, jos mä löydän. Onko siihen joku tietty linkki sit siihen, niin kuin oma, siihen ale tai siis semmoiseen tarjoukseen? Sari on mukana kanssa tuossa tekniikkapuolella nyt, että hän päivittää noita kortteja tänne meidän grafiikkaan. Ja hänkin voi varmaan katsoa, että löytyykö se. Se oli mulla sähköpostissa ainakin, kyllä. No hei, mä katselen tässä, mennään vaan eteenpäin. Ei katsele sää, niin Joo, mä laitan sitä mieltä, että kertaus on aina niin kuin
opintojen äiti ja isä. Kyllä. Niin. Katsotaan vähän tätä, että minkälainen systeemi tämä, niin kuin, tämä elämänpuu sitten niin kuin oikeastaan on. On, että niin, sitä on, miten sä oot, Jussi, kun sä oot seurannut näitä meidän juttuja, niin onko sulle niin kuin selvinnyt se, että mitä tämä niin kuin edes alustavasti, että mitä tämmöiset jaot ja systeemit niin kuin loppujen lopuksi tarkoittaa, kun mulle se on niin kuin jotenkin aika tuttua, että mulle toi menee niin kuin jakeluun silleen vähän niin kuin luonnostaan, niin kuin tuollainen nelitasoinen maailma, että me ollaan niin kuin henkinen maailma, jota sauvat edustaa, niin se on niin kuin vähän samalla tavalla, ei pelkästään meitä, vaan myös meidän ympärillä oleva maailma, että siellä on niin kuin olentoja, joita me ei sinänsä havaita ehkä yhtä selvästi kuin täällä toiminnan maailmassa, mitä lantit on, niin se on se meidän fyysinen, konkreettinen maailma. Niin täällähän me ollaan aika kunkkuja. Mutta siellä henkisessä maailmassa me ollaan niin kuin aika lapsia ja pyritään, niin kuin, saadaan vähän niin kuin unessa me löydetään sieltä jotain asioita. Sitten nämä henkisen maailman asiat ja ilmiöt niin kuin heijastuu tähän meidän sielulliseen maailmaan, joka on niin kuin tämä maljat, ja niin musta tuntuu, että nykyään monilla on vaikeuksia esimerkiksi erottaa henkinen ja sielullinen, että mitä ne tarkoittaa. Mutta henkinen on niin kuin mun mielestä justiin, se on niin kuin maailma, joka ei ole pelkästään meidän. Mutta se sielullisuus on niin kuin sitten ihan meidän oma. Ja se, että miten se henkinen elää täällä meidän sielussa, niin se on se, mikä synnyttää sitten sen meidän oman luomisen voiman, tunteet, tahdon, sellaisen palavan innon, että sen täytyy vaan heijastua meihin. Ja sitten on tämä niin kuin tiedostava maailma, tämä miekkojen maailma, missä me luodaan niin kuin se suhde siihen meidän ympäröivään todellisuuteen koko aika siinä ajassa ja paikassa ja tilassa. Ja me muututaan ja meidän asenteet muuttuu. Se on vähän niin kuin se semmoinen alue. Ja sitten tämä toiminnan maailma on niin kuin se, missä me eletään yhdessä kaikkien kanssa. Että tänne nämä täytyy sitten nämä asiat kuitenkin tuoda. Ja nämä kaikilla maailmoilla on niin kuin oma tehtävänsä siinä meidän kasvamisessa ja kasvattamisessa. Että sitten niin kuin noi, esimerkiksi niin kuin pienen arkkaanan numerokortit, niin ne tällä lailla niin kuin vastaavasti sitten niin kuin toimii niin kuin tällaisina, mitenkä sitä sanoisi, tällaisina merkkeinä siitä, että mitä maailmaa mikäkin asia sitten niin kuin oikeastaan edustaa. Ja sitten tuossa on vielä niin kuin vaakatasossa, meillä on 4 maailmaa ja sitten meillä on niin kuin 3 pylvästä näin pystytasossa. Että toi keskimmäinen pylväs on niin kuin se meidän elämänpuun runko, missä se meidän kasvu tapahtuu. Ja sitten on niin kuin älykkyyden pylväs, joka on enemmän se meidän yksilöllinen puoli, tämä niin kuin oikea puoli voisi sanoa. Sitten on tämä vasen puoli, viisauden pylvään puoli, missä on kaikki sellaiset universaalit asiat, sosiaaliset asiat, meidän menneisyys, joka on kaikkien kanssa tavallaan yhteinen. Että se meidän tulevaisuus on enemmän sitten se meidän oma. Jees, eli se... Mä löysin tällaisen näin nytten, niin täällä on siis tämä Astroakatemia ja elämänpuun salaisuudet johdanto tällainen, niin siinä on, että aloita ilmaiseksi ensin. Sitten siellä on nämä tämmöinen, sitten siellä oliko se tämä näin sitten, Oikot ja Hovin salaisuuksia? Joo. Vai tossa? Joo, mä en tiedä, onko se niin On se siellä tarjouskin. Joo, oli se tarjoushinta nyt ainakin siinä, niin, että mä en tiedä, onko siellä nyt ihan suoraan mutta se... Joo, se mä laitan tämän tuonne YouTubeen, niin sinne voi sieltä sitten löytää. Jees. Niin. No niin, mutta joo, siis tohon mä otan tuon takaisin tuohon noin. Niin. Siis kyllä, se on siis sillä lailla auennut justiin toi ensinnäkin nyt tästä näin, että ihan noissa niin kuin, onko ne nyt maita vai mitä ne on, mutta että siis toi ajatus siinä, että lantit ja sitten maljat, miekat ja sauvat, niin kuin toi
että niin kuin sitä, että mitä elementtejä ja tällaisia. Mä en ole nyt hetkeen opiskellut tätä itse, mutta tota, aivan. Mut siis sitten noi pylväät, viisauden pylväs ja älykkyydet. Kyllä mä sillä lailla mietin usein, että tulee, että millä niin kuin pylväällä ja missä kohtaa, että niin kuin sitä koitan niin kuin jumpata, mutta kyllä mä aika usein sitten siihen menen, että mä katson sieltä, mitä te olette tehneet, niin kuin teen noita tulkintoja tuolla. Joo. Siellä on sun joo, ja sehän on hirveän hyvä, että sulla on, että varmasti monilla on se, että tarvii, siellä kurssillahan löytyy sitten sen lisäksi, että on niin kuin nämä kokonaishahmotelmat tai niin kuin teoria, jos sanotaan näin, niin sieltä löytyy kuitenkin sitten ne yksittäisten korttien kuvaukset ja tekstit, koska jotkut ajattelee niin kuin mieluummin kyllä sitä kautta, varmaan useimmat, ja tarvii ainakin ne, että, niin, tota, että mitä ne sitten on. Mut onko muuten tähän mennessä vielä löytynyt sitten niin kuin kysymyksiä, joo, tai havaintoja on keneltäkään? Että on, eli tuota, täällä on tuota, mä otan sitten silleen vaikka järjestyksessä nyt näitä, niin ei mene mihinkään arpomiseen, että niin tota, täällä on Pirjo, pistetään se tuohon noin. Niin. Pistä. Vau, joo. Tämä on ihan mielenkiintoinen, että tähän niin tota, mä sanoisin ehkä tähän heti niin kuin alkuun tällaiseen kysymykseen niin kuin sen, että mä en itse ajattele taroa tai tarottia tai tarokkia, mulla rakkaalla lapsella on monta nimeä, niin mä en ajattele sitä varsinaisesti ennustamisena. Enemmän se on tosiaan niin kuin meditaatio ja se, että niin tota, jos kysytään, kuten Pirjo haluaa ymmärrettävästi kysyä, että miten terveystilanteeni kehittyy, me halutaan ikään kuin, niin kuin tietää sitä. Mutta mä ehkä mielelläni väännän tätä kysymystä pikkasen jo niin kuin siihen muotoon, että mitä siihen liittyy tähän asiaan. Ja tutkitaan, että niin kuin mikä sitä terveyden tilaa voi tukea ja kehittää. Ja nostetaan sille korttia, katsotaan vähän tosiaan sitä, että kun mä puhuin siitä, että meillä on niin kuin ne juurisyyt aina jossain ja se, että mikä niin kuin sitten, mikä voi olla myös se elämän ulottuvuus, millä se kehittäminen lähtee liikkeelle, niin tota, sitä lähdemme sitten meditoimaan. No niin. Joo, me itse asiassa löydettiin kortti. Huomaa muuten, että kun mä räpläsin tuolta jotain, niin huomasin, että toi tube meni huono, niin toi kuva, että kaista ei ihan riittänyt. Just. Joo. Mä voin tosiaan kertoa, näkyykö muuten tämä mun kursori siellä tota, jos mä heiluttelen tätä kursoria. No, ei taida näkyy. Ei. Mä laitaisin muuten nyt vaikka isommaksi, jos on nyt vielä tuollainen. Joo, eli toi kursori ei näy. Okei, mutta me saadaan varmasti ihan kohta toi kortti tänne. Ja me saatiin sellainen kortti, kun tota, mun täytyy siirtää tota toi. Saatiin tällainen kortti, ja mä juu, maksimoin sen. Ai niin. Joo, toi Sari antoi tuon vihje, että mun täytyy tälleen pienenä mallina niin kuin siirtää tämä tänne oikeaan kohtaan. Ei niin, mihinkä se tulee? Se tulee tuohon. Tämä tulee tähän jännään paikkaan. Mä muuten vähän pienennän sitä pikkasen. Niin tota, yes. Jos se olisi vaikka noin, niin tota, niin me nähdään, että tähän on siis lanttien ritari. Ja ritarit on kaikki tuossa tiedostamisen maailman niin kuin tuollaisessa niin kuin salatun arkkaanumin, vähän niin kuin salatun salaisuuden kortteja näin hovit, että tämä niin kuin kertoo itse asiassa aina niin kuin tasapainosta se, että sulla on hovikortti, koska silloin sä pääset ikään kuin sen elämänpuun tälle keskimmäiselle rungolle ja tälle niin tota, tälle kasvun ja
tasapainon alueelle, kun sä saat hovikortti. Ja ritarit on ne kortit, jotka on tuossa miekkojen maailman alueella, eli tiedostamisen alueella, ja tämä on lanttien ritari. Eli nyt puhutaan siitä, että niin kuin konkreettisten olosuhteiden tiedostamisesta ja oman niin kuin lahjakkuuden hyödyntämisestä. Ja nyt tämä kuulostaa tietysti vielä siltä, että miten ihmeessä tämä liittyy siihen terveyteen. Mutta kun me katsotaan, että siis lanttien ritari on hahmo, joka näkee itse sen oman lahjakkuutensa, mitä muut välttämättä ei näe. Ja näkee sen, että mitä me haluttaisiin tehdä täällä konkreettisessa maailmassa, täällä lanttien maailmassa, toiminnan maailmassa, joka on meille kaikille yhteinen. Et mä niin kuin näkisin sen, että sen terveystilanteenkin kehittymisen kannalta on niin kuin äärimmäisen tärkeää pysyä sellaisessa tasapainoisessa suhteessa, että tuolla niin kuin, ettei me jäädä kiinni niihin epäonnistumisiin, mitä meillä on menneisyydessä, eikä me yritetä ratkaista mitään niin kuin sitten liian radikaalisti, vaan että me pysytään siinä, missä me ollaan, ja sitten, että me tavoitellaan oikeasti sitä, että sellaiset tukahdutetut asiat, mitä me ei olla niin kuin saatu tehdä, mihin meillä ei ole ollut lupaa, jotka me ollaan itse kielletty itseltämme tai johon ei ollut tilaisuutta, niin tällaiset kaikki asiat jää niin kuin helposti jollain lailla niin kuin syömään sitä meidän tasapainoa ja terveyttä. Ja nyt niin kuin kortti mun mielestä antaa sellaisen meditatiivisen lähtökohdan, että mulla oikeasti on se tasapaino ja mä haluan katsoa sitä mun omaa tehtävää ja mulla on tää tahtovan ihmisen nuija mukana, vaikka lanttien ritari onkin, että mulla on nyt mahdollisuus tehdä sellaisia asioita ja purkaa ikään kuin niitä pettymyksiä ja niin kuin sellaisia patoumia, mitkä syntyy siitä, että ei ole ehkä päässyt tekemään sitä, mitä haluaa. Ja se terveydentilanne monesti ohjaa, vaikka se tuntuu, että se saattaisi niin kuin rajoittaa. Niin silloin, kun se rajoittaa, niin se ohjaa meitä ehkä oikeampaan suuntaan. Ainakin mulle on käynyt sillä tavalla, että mä ehkä niin kuin säätäisin hirveästi pitkiä poikin maailmaa ja jättäisin niin kuin semmoiset mulle mun tehtäväkenttään kuuluvat ja oleellisemmat asiat niin kuin tekemättä. Niin. Tuossa on muuten jotenkin niin hyvä toi lantti tuossa ilmassa, että ikään kuin se niin kuin jotenkin kattoisi, että se olisi niin kuin jollain lailla niin kuin, sillä on niin kuin se tieto vähän niin kuin, että tähän tälläin, mutta olisiko siinä vähän niin kuin, että jotenkin sellainen niin kuin mitä seurata ja sellainen. Kyllä. Ajatus siellä. Niin kyllä. Se on niin kuin se oma visio siitä oman niin kuin lahjakkuuden ilmentämisestä. Ja monesti se tosiaan se terveys, se tulee niin kuin terveyden alueelle se, jos esimerkiksi sä kieltäydyt tekemästä sitä, mikä olisi sulle hyvä ja mikä olisi ehkä jostain pelosta ja epäonnistumisista, mistä nämä nyt syntyy. Ja sitten siitä syntyy semmoinen, tiedäksä, niin kuin semmoinen patoutuminen. Eli tässä oli nyt sitten vastaus Pirjolle sitten sinne kysymykseen, miten terveystilanteeni kehittyy. Joo, ja se niin. Vastaus oli tosiaan aika pitkä, mutta niin sen tarkoitus oli kuitenkin varmasti niin kuin loppujen lopuksi aika pitkälle niin kuin tuoda sitä, että tämä on aina tasapainon ja voiman kortti, tämmöinen hovikortti. Että se on niin kuin sellaisen sisäisen voiton kortti. Että mä sanoisin, että kaikki mahdollisuudet on niin kuin olemassa, että tämä tilanne kehittyy joka tapauksessa niin kuin positiivisesti. Jeba. Täällä olisi sitten tämmöinen.
Moi, mulla alkaa työkkärin kurssi ihan mieluisesta aiheesta, mutta onko ajankohta siihen hyvä niin, että siitä olisi hyötyä eikä vaan läpikäymistä? Kiitos Sirpa. Mielenkiintoinen juttu. Katsotaan, mitä tämä kurssi niin kuin tässä ajassa nyt sitten niin kuin edustaisi sulle. Joo. Mielenkiintoinen kortti. Vähän tulee semmoinenkin mieleen, että olisi ehkä tämmöisessä kohtaa monesti tuntuu, että olisi aika mielenkiintoista tehdä myös. Ei ollut toi kortti. Olisi mielenkiintoista tehdä aika niin kuin vielä paljon henkilökohtaisempiakin tulkintoja ja juttuja, että yleensä tykkään tehdä sillä lailla niin kuin varsin interaktiivisesti ja keskustellen, koska silloin se meditaatio etenee niin kuin aika hienosti. Mä laitan sitten, kun vaihtuu kortti, niin mä laitan sen sitten. Joo. Ja nyt me... Joko vaihtuu? Joo. Okei. Okay. No niin. Vaihtuu ja mä laitan ton ylipapittaren tonne omalle paikalle. Ei olla Anttien Riitari, anteeksi. Jees. Eli ylipapitar. Joo. Joo. Ja tämähän on gnosiksen ja sellaisen universaalin tiedon kortti, tämä ylipapitar, että tämä yhdistää tuolla noin niin kuin voisi sanoa kruunusakran ja sitten niin kuin tämän otsasakran sellaisen yleisen viisauden, universaalin feminiinisen viisauden laadut. Ja se on niin kuin sellainen asia, että ylipapitarhan vaan niin kuin tietää. Hän tietää tietämättä miksi. Hänellä on niin kuin suora yhteys siihen kosmoksessa elävään tietoon, sofiaan, maailmanviisauteen. Ja tämä on niin kuin tämä kortti viittaa aika vahvasti sinne nelitasoiseen maailmaan, että tällä hahmolla on niin kuin toi kolmitasoinen tiara ja sitten hänellä on tämä kirja kädessä, koska niin kuin tämä alin maailma, tämä konkretian maailma on niin faktojen maailma ja sinne kuuluu myös esimerkiksi kirjat. Että se, mä niin kuin ehkä kehottaisin Sirpaa siis toisin sanoen ajattelemaan sitä sillä lailla, että pystytkö sä tosiaan löytämään sellaisen näkökulman siihen kurssiin, että siitä tosiaan on sulle hyötyä ja että sä pystyt tuomaan sen niin kuin itses kautta sen, mitä sulla, sä sanoit, että se on sulle mielenkiintoinen aihe, se on niin kuin äärimmäisen hyvä lähtökohta, sulla on tietoa siitä ja sitten se vaatimus niin kuin kuitenkin olisi, että siitä tulee jotain jälkeä, kirjoitettua jälkeä. No ei sen tarvitse olla siis kirjoitettua, vaan sitä, että siitä tulee jotain todellista. Ja mä luulen, että se vaatii niin kuin sellaisen ajattelun ja ajatuksen myös, että se on aika paljon kiinni siitä, mikä se sun oma rooli, ja jos tämmöinen kortti niin kuin vahvistaa sitä, että sulla on sitä tietoa, taitoa ja kykyä tuoda näitä asioita näiden kaikkien maailmoiden läpi sinne konkretiaan asti, kun sussa on jo niin paljon inkarnaatioiden ja tämän inkarnaation kautta sitä kokemusta, että sä tiedät asioita. Ja se, että onko ajankohta sopiva, niin se on ehkä lähinnä kiinni sitten siitä, että
minkälainen se sun oma tieto siitä on, että pystytkö sä hyödyntämään tätä sinne konkretiaan asti. Ja että sulla on itsellä siinä merkittävä rooli. Että se, mä en oikein usko, että nykyaikana ilman sellaista vahvaa omaa panosta niin kuin saavuttaa oikeastaan mitään kovin kestävää, että se on vaan läpikäymistä, että se on niin kuin aika paljon siitä omasta voimasta ja asenteesta kiinni, vai mitä Jussilla tuli? Joo, hyvää settiä tässä, että siinä oli vastausta tosiaan Sirpalle, mihinkä se hävisi tuolla tähän kysymykseen. Eli mutta ei se kauhean suora vastaus ollut. Ei, mutta se oli hyvä. Joo, kyllä se tosiaan justiin toi sitä sellaista niin kuin tässä nyt kerroikin siinä. Aivan. Noi on niin kuin noi mun mielestä noi niin kuin yläosan noi niin kuin hyvin henkiset kortit on hyvin henkilökohtaisia. Niin kuin nämä ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen erityisesti, jotka on niin kuin ihan tuolla sauvojen maailman alueella. Että ne on tosi, että vaikka puhutaan siitä henkisestä maailmasta, niin nämä on niin kuin justiin sitä, että mikä se sun suhde on sinne. Ja niin. Ja musta tuntuu, että niin kuin ihmisillä helposti esimerkiksi se sellainen välittömän tietämisen kyky niin kuin tulee aliarvioiduksi, ja me ei niin kuin luoteta siihen meidän omaan mahdollisuuden tietää asioita. Että se, tiedätkö, se sydämellä punnitseminen, tai miksikä sitä haluaa sanoa, tai intuitio, tai miksikä sitä nyt haluaa sanoa. Että kun tutkii jotain asiaa, esimerkiksi tällaista kurssia, että onko mun nyt hyvä mennä sinne, niin sulla itse asiassa on se tieto siitä itsessäsi. Niinpä kyllä. Sitä on aika vaikea niin kuin kenenkään muun sitten sanoa. Mm. Mutta tämä on niin kuin hyvä niin hyvä niin meditoida tuollaista. Saisiko tulkinnan yleiseen ja kokonaisvaltaiseen näkymään? Kiitos, kysyy Hannele. Joo, tämä on itse asiassa tosi hyvä tämmöinen ihan niin kuin yleiskortti. Joo. Se on mun mielestä monesti niin kuin tarotpakka on ehkä jopa parhaimmillaan sillä lailla, että kun te riittävän harvoin ikään kuin kysyy tällaisia isoja kysymyksiä, niin silloin se laittaa niin kuin monesti miettimään aika tiukastikin. Joo, sä laitoit vissiin, Jussi, meidät siihen hetkeksi ja katsotaan, joko toi meidän nopea tekniikka sai kortin paikalleen, ja kyllä on. Kyllä vaan, eli sä voit laittaa ton ruudun tosta noin. Laita vielä sitä F jotain. Aivan. Joo, mä laitoin ton paikalleen ton kortin ja sitten heitetään toi. Tällä lailla näin. Joo, tää on varsin iso kortti. Sano vielä sen kortin nimi. Joo, sanon. olin tulos. Varsin iso kortti tämä sauvojen kymppi, mikä tämä on. Et silloin niin tämä sauvojen maailmahan oli tämä elämänpuun niin kuin ylin maailma, ja kymppikortit on alimmassa maailmassa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kun niin kuin ykköskortista lähdetään tuolta ylhäältä, ja sitten se tulee niin kuin se impulssi, valon impulssi tulee meidän niin kuin elämänpuun läpi erilaisina muotoina ja versioina, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen ja näin, niin sitten se kymppi on numerologisestikin niin kuin sen ykkösen toisto. Eli se, mikä on ollut täysin henkistä, niin on
tuotu täysin aineelliseen ja fyysiseen ja konkreettiseen. Ja tämä on, niin kuin, tämä on semmoinen, että jotain niin kuin valtavan hienoa, oikeaa, arvokasta ja tarpeellista on tuotu niin kuin läpi. Sä oot tuonut itsesi läpi sieltä henkisestä tänne aineelliseen todellisuuteen jotain. Ja silloin niin kuin se, tähän liittyy tavallaan sellainen niin kuin, myös aina sellainen niin kuin kitka, että kun joku henkinen impulssi, tärkeä asia, hieno juttu tuodaan tänne konkreettiseen maailmaan, niin silloin se yleensä saa niin kuin valtavasti myös sellaista vastustusta ja kitkaa ja vaikeuksia, mutta niin mut kun sä, siellä on niin kuin noin kaksi yhdensuuntaista sauvaa tuolla kaiken takana, ja ne on niin kuin se vastustamaton voima, että siellä on sinä ja kosmos yhdessä, ja te olette tehneet asiat oikein, niin silloin mikään este ei tavallaan ole voittamaton. Ja samalla tämä on niin kuin iso kysymys siitä, että jos me katsotaan, siinä on laitettu noita astrologisia symboleja kauheasti siihen samaan läjään siinä oikealla puolella olevassa kaaviokuvassa. Ja siellä on tosiaan niin kuin alimpaan tuohon salaisuuteen liittyy niin kuin oikeastaan kaksi korttia, joista toinen on hovikortti nimeltä lähetti ja toinen on tämä numerokorttien kymppi. Ja siellä on niin kuin kuun ja kauriin, tai siis ravun ja kauriin laadut, ja tämä on niin kuin saturnuslaatuinen juttu tämä sauvu kymppi. Ja meinasin just kysyä, että taitaa olla noista siihen liittyvää. Joo, kyllä. Voisi sanoa, että tuolla on suuressa arkkaanassa niin kuin nämä kortit, jotka tulee tänne tuolta niin kuin ylempää, niin ne on 2-1, eli maailmankaikkeus, ja sitten toi 0 tai 2-2, eli narri. Ja voisi sanoa, että noi lähetit on oikeastaan vähän niin kuin narrin suojeluksessa olevia, ja nämä kymppikortit on maailmankaikkeuden suojeluksessa olevia. Että tässä on niin kuin oikeastaan aina myös semmoisesta niin kuin karmallisesta vapautumisesta ja sellaisesta ilosta kyse, että ja kun tämä on sauvojen kybä, niin tämä on samalla niin kuin aika iso kysymys. Tämä on tosi iso kysymys siitä, että niin, että mitä seuraavaksi, koska tämä on niin kuin tavallaan sellainen varsin pitkälle viety niin kuin voitto, niin sitten on iso kysymys se, että mikä se olisi se seuraava, mitä nyt alkaa, ja silloin alkaa jotain niin kuin aivan uutta, joka tietysti voi olla tälle jatkoa omalla tavallaan ja luultavasti onkin, mutta niin kuin isojen asioiden äärellä. Yes. Hienoa. Niin katsotaanko seuraavaa, mikä siellä sitten Mitäs sä löydät sieltä? Päivitty tuolta, niin kun mä vähän lupasin, että menisi niin kuin järjestyksessä, niin täällä tulisi tämmöinen rakkausaiheinen vähän tämmöinen. No ei kai se mitään haittaa. Joo, mä siellä ei ole käy ainoa. Ei se varmaan ole. Onko tämä nyt niin kuin ihan järjestyksessä? Mä oon ottanut järjestyksessä. Joo. Joo. Okei. Okay. Joo, tämmöinen. Tämmöinen tapaus. Vau, tää on niin kuin heti jo sellainen, että niin kuin omat ajatukset tavallaan niin kuin alkaa niin kuin miettiä sitä, että tässä olisi niin kuin sellainen taas sellainen niin kuin henkilökohtainen monipuolisempi tulkintakin. Monesti tosi iso juttu, että pystyisi niin kuin arvioimaan sitä, että mitä ne ihmissuhteet edustaa, minkälaisia vähän silleen
laajemmin katsoa, mutta... Mutta otetaan... mä voisin oikeastaan ottaa silleen, että sä voisit ottaa sellainen niin vähän niin kuin lyhkäisesti vaikka tämän niin kuin sillä että... Ja sillä niin katsotaan... Joo. Tää tai on... sillä niin kuin ytimekkäästi vaikka, niin tota... Joo, mä yritän. Joo, kaikki ajatte sinne jo mestoina. Ei varmaan ollut vielä. Katsotaan, kuinka pitkällä tekniikka on. Ei ihan vielä. Ai niin kuin just, sähän näet sen vissiin. Mä näen sen tuosta noin, niin sä saat, sun pitää painaa se escape ensin. Aivan. Näin on. Siinä. Jees, ja mä heitän ton tonne. Joo, ja sitten pistetään se vielä vähän isommaksi, niin näkee kaikki. Ja sanot vielä. Joo. Kyse. Elikkä tuossa on tosiaan nyt kortiksi tähän nousi lanttien kolmonen, joka on vähän tuommoinen jousimieskortti, koskee niin kuin hyvin konkreettisia asioita, ja mä oon antanut tälle, toi monitulkintainen se nimi, niin mä oon antanut tälle sellaisen nimen kuin sitoumus. Et meillä on niin kuin tavallaan tässä, kun me mietitään näitä konkreettisen maailman asioita aina silloin, kun lanteista puhutaan, niin lanttien kakkonen on viisaus ja tämä kolmonen on sitoumus. Eli se on universaali viisaus, että kaikki muuttuu. Ja sitten tämä meidän oma on niin kuin se, että meillä on tiettyjä asioita, joista me halutaan pitää kiinni. Ja kun olosuhteet muuttuu, niin kuin nyt ne muuttuu, niin se täytyy koko aika niin kuin olla valmiina hukkaamatta itseään, niin tarkastella sitä, että milloin mennään niin kuin sen muutoksen mukana ja miten tämä, että mihin mä olen sitoutunut ja mitä mun on pakko niin kuin kunnioittaa itse, niin miten mä voin niin kuin mennä sitä kohti niin, että ne muutokset, mitä maailmassa tapahtuu, ei niin kuin eksytä mua siitä, mutta että mä hakkaan niin kuin päätäni seinään. Tiedätkö, se on semmoista tasapainottelua. Ja tämä niin kuin korostaa sitä, että niin kuin tässä tilanteessa on niin kuin tosi tärkeää miettiä sitä, että mikä itselle siinä konkreettisissa asioissa on tärkeää. Mikä on niin kuin sellaista, mistä on pidettävä kiinni ja mistä voidaan luopua, jotta se suurempi hyvä aina toteutuu. Et jos me ollaan vaan niin kuin siinä, tiedäks, että kaikki muuttuu, niin sit me vaan niin kuin kellutaan sen virran mukana ja eksytään jonnekin tuntemattomiin maisemiin. Meidän täytyy vähän niin kuin uida myös, että me niin kuin pysytään siinä sillä niin kuin uralla, millä me halutaan pysyä. Ja tämä on, niin kuin se, tämä on ehkä nyt tällä hetkellä korostuu se, että jostain voi luopua kaikesta, varsinkaan niin kuin omista periaatteista, niin ei kuitenkaan voi luopua. Jees. No, oliko tuo niin nyt niin kuin kauhean tiivis? Oli hyvä. Hyvä oli. No. Hei, ootas mä nyt sitten, tavallaan kyllä näitä vähän pitäisi ehkä vähän rankatakin pikkusen. Täällä on siis, siis kun meinaan, että just näitä rakkaudet, onko täyttyykö rakkauden malja niin lähiaikoina tai tällaisia, niin on siis, on tässä, mutta mä en oikein osaa, mitä näistä nyt ottaa sitten, että vähän niin kuin näitä parisuhdeasioita täällä niin kuin aika paljon. Joo, saattaa olla. Mä voin vetää tälleen niin kuin pikatulkintaa tähän esimerkiksi tähän Hennan kysymykseen, että jos ei sitä heitetä tonne ollenkaan, niin, tähän tuli lanttien nelonen, mikä liittyy siihen, että sullahan itse asiassa mieti sitä kautta, että mikä se sun elämän rakenne on ja minkälainen sä haluat, että se on.
ja mitä ihmisiä, minkälaiset ne sun olosuhteet on. Että mietisi oikeastaan ehkä sitä kautta myös sitä, että minkälainen rakkauden maljan täyttäjä niin kuin siihen kuvioon sopii. Ja vaikka niin kuin visioi vähän sitä. Se oli tuommoinen pika. No niin, toi oli pika. Joo, kun mä nyt osaan siis, niin kuin, mikä täällä sitten on. Täällä on, että mitä kesäkuulla 2022, mitä siihen voi niin kuin... No vitsi, otetaanko se? Me katsotaan. Niin. Mitä kesäkuulla 2022? No, että siellä tulee ainakin, että mikä kortti siellä tulee. Joo, kyllä. Tämä on ihan hyvä. Tämä on ihan hyvä. Tästähän löytyy juttua vaikka loppuillaksi, mutta niin tota, katsotaan. No sen mä kyllä uskon. Niin. Vaan Eski. Odotas vähän. Joo, mä pistän Eskiä. Joo, siinä melkein valmista. Melkein valmista. Valmista kauraa. Nyt tulee sitten. Joo. Jees. Joo. Mikä mun laittaa vielä toi? Miekkojen. Tämä on miekkojen lähetti. Äsken justiin puhuttiin, että noin lähetit ja tota, lähetit ja kympit on vähän niin kuin tuolla samassa paikassa. Että tämähän on niin kuin jos tuolla ylimmällä, jos tuosta nyt katsoo tuota, että missä noin hovikortit on, niin tuolla ylimmässä keltaisessa pallerossa on kuninkaat ja sitten seuraavassa on kuningattaret, sitten on ritarit ja alimmassa on nämä lähetit. Niin tota, lähettihän on se tyyppi, joka niin kuin tuo tänne käytännön maailmaan sen, että mitä niin tota se kuningas niin kuin haluaa, minkälaisen käskyn se on sieltä antanut. Ja tämä miekkojen lähetti on se, tällainen niin kuin elämän siivooja. Että silloin se on tärkeää huomata, että niin kuin tällä, kun miekkaa käytetään, niin silloin tiedostamisen kautta niin kuin muutetaan asioita ihan siellä konkreettisessa. Tämähän katsoo tätä maankamaraa ja katsoo sitä, että mikä täällä kasvaa ja mikä täältä pitää poistaa ja mikä täällä on niin kuin hyvä. Ja tämä on tällainen, että se miekka täytyy olla oikeastaan niin kuin siellä vasemmassa siellä sydänkädessä, niin silloin sitä saa käyttää. Ja ollaan niin kuin, silloin on ollaan niin kuin valmis tekemään niitä muutoksia ja narri on ylipäätään, niin kuin, jos nämä on niin kuin narrin suojeluksesi ikään kuin nämä lähetit, niin tota, ne on, silloin aina mennään niin kuin rakkauden kautta, mutta niin kuin niillä omilla ehdoilla. Et se on niin kuin, se on tässä hirveän tärkeää ja tämä on niin kuin semmoinen elämän feng shui-kortti. Että katsotaan vähän siinä kesäkuussa 2022 on nyt niin kuin tarkoitus katsoa, että mikä siinä käytännön elämässä on arvokasta ja mikä ei. Ja siivotaan pois turha ja jätetään kaikki tärkeä, jolloin se nousee niin kuin vielä paljon tärkeämmäksi. Wow. Hienoa. Ja se on niin kuin hyvä toi hahmo, se on vähän niin kuin palettitanssia ja se katsoo silleen tavallaan niin kuin hyvin kevyesti sitä, että noustaan vähän niin kuin se asioiden yläpuolelle ja silleen pienellä huumorilla ja silleen, että ei, se kun tekee sen rakkaudellisesti, niin ei se on sitten ne muutosten tekeminen ei ole niin kauheeta. Hei, otetaan täällä väliin tämmöinen näin. Joo. Tämä oli siihen ensimmäiseen. Se ei tee siihen kurssiin. Oh. Joo. Joo, tämä Pau. On. No niin, hei. Hyvä Sirpa, jos olet sitä odottanut, niin silloin minun on vaikea kuvitella sitä, että miksi ajankohta ei olisi oikea. Eikö ajankohta ole silloin aina oikea, jos, niin. Jos jotain on odotettu koko elämän. Ai niin, mä viimeksi pudotin yhden kortin muuten lattialle. Ai jaa. Silloin kysyttiin, että mikä se oli, kun en mä kattonut sitä, mutta nyt mä pudotin tämän Oota, mä laitan suuren salaisuuden
numero 6, eli rakastaja. Itteeni, miten on? Tässä on tosi... Oota, miten toi vaikuttaa? Rakastaja Jussi. Oota nyt. Nyt te saadaan Timo isoksi. Jee. Tämä on muutenkin mun lempparikortteja, koska tässä on niinku kyse niistä isoista valinnoista, että niin tota, millä perusteella me valitaan asioita, että valitaanko me se, joka meitä vaatii katsomaan itseään, vai valitaanko me se, joka koskettaa sydäntä. Tämä ihan yleisohjeeksi nyt kaikille. Ai. Tota, no niin, ootas, mulla oli täällä yksi, joku oli semmoinen, niin kuin... No, tuossa oli ihan tommonen. Mahtavaa. Kiitos muuten kaikille kiitoksista. Mulla on, löydätkö sä vielä, hei muuten Jussi, sen Pirjon kiitoksen, kun mulla on, mä höpötin tuosta rakastajaa. Mun täytyy katsoa, täällä on niin paljon, mun pitää vähän kelata täältä näin. Joo, Pirjo laittoi nimittäin kanssa kiitokset. Ja joo, se kävi, vilahti tuossa vissiin. Se vilahti niin nopeasti, että mä ehtin lukea. Onko se tässä? Mä tässä sekoilen tämän pakan kanssa. Joo. Mä nimenomaan tiedäks Pirjo, niin tota, musta tuntuu, että sä oot työskennellyt tohon suuntaan, koska sä sait niin kuin noin vahvan ja vahvistavan ja tasapainottavan kortin, kun se ritari oli. Hieno juttu. Yes. Joo. No tässä nyt oli tämmönenkin, että tota... Okei. No toi onkin kyllä tommonen jännä tota ikuisuuskysymys. Ikuisuuskysymys, että musta tuntuu, että kaikki miettii kyllä välillä sitä, että kun pitäisi olla se elämän tehtävä. Ja sitten tuliko sieltä, että se kohta siinä elämässä niin kuin ei mene niin kuin sinne päinkään ja miettii, että no miten ihmeessä tällainen tilanne voi niin kuin palvella sitä, että pääsee lähemmäs sitä elämän tehtävää ja sielun sopimusta ja omaa juttua, niin kyllä se niin. Monesti se on sitten, että sen ymmärtää niin kuin jälkikäteen. Mutta katsotaan, että mitä tämä kortti, niin kuin, kortti antaa ymmärtää tässä kohtaa. Tämä on muuten älyttömän hyvä. Missä piilottelee, miten tästä pääsee eteenpäin, minne ja missä piilottelee omat voimat. Nyt sopii muuten tähän korttiin aika hyvin, mutta odotas minne. Ai niin, escape. Ja sitten piti mennä tonne ja tonne, ups, tuolla. Jees. Ja sitten siirretään toi paikallensa. Noin. Ja korttihan on, ai niin se vielä tosta, noin, maksimoidaan. Joo, korttihan on miekkojen vitonen, joka tulee tonne voimanimiseen Sefiraan ja on siellä omalla yksilöllisellä puolella, oman voiman puolella ja oman voiman kohdalla. Ja miekkojen vitonenhan on nimeltään yleensä sellainen kuin tappio. Ja tota, niin, missä ne omat voimat sitten on? Mä rupean miettimään niin kuin nice girlin kohdalla vikkasen sitä, että tota, kun tämä miekkojen vitonen nousee, niin silloin monesti onkin kyllä kysymys siitä, että niin tota, ihmettelee sitä, että miten ne omat voimat ei löydy eikä riitä. Ja se johtuu siitä, että kuvittelee, että pitää olla vaan sitä omaa voimaa. Ja kaikki asiat pitää ikään kuin, niin kuin itse tehdä ja itse runtata läpi. Ja jos me ajatellaan taas vähän niin kuin numerologisesti,
niin elämänpuu, tämä 10 luku muodostaa niinku sen kokonaisuuden. Ja niin tota, toi vitonen on siinä mielessä niinku vähän erikoinen, että se on samalla niinku ihmisen luku, että se voi niinku jakaa sen tavallaan sen 10 kahtia, jolloin ihmisellä tämmöisessä vitoslaadussa omassa yksilöllisyydessä on niin kuin mahdollisuus eristää itsensä siitä kokonaisuudesta, joka toi elämänpuu on. Siihen liittyy niin kuin kaikki, kun siihen liittyy se henkinen maailma, siihen liittyy ihmissuhteet, siihen liittyy oma menneisyys, tulevaisuus, konkretia, siihen liittyy kaikki. Ja sitten me aina tavallaan jossain vaiheessa kuvitellaan, että me ollaan niin vahvoja ja pystyviä, että me voidaan viedä joku asia läpi vaan niin kuin sillä omalla voimalla. Mutta mä en tiedä, miten hänen kohdallaan tai sun kohdalla nyt on, että ootko sä mahdollisesti ajatellut, että sun elämäntehtävä olisi joku sellainen, mihin tämä niin kuin hieman hankala tilanne kuuluisi. Vai onko tämä vaan sellainen tilanne, että sun täytyy tosiaan niin kuin ymmärtää se, että sä oot osa kokonaisuutta, tai ymmärtää se, että ehkä tämä elämäntehtävän kannalta tämä tilanne tarkoittaa sitä, että ne voimat ehtyy sen takia, että se suunta on joku eri. Ja tämä tieviitta osoittaa vaan sitä, että tämä ei ole se suunta. Ja sitten tulee justiin se, että jatketaanko me sitten niin kuin vaan siitä tappion pelosta, että onko se niin kuin sen myöntäminen, että tässä niin kuin tehtiin jotain, yritettiin, oli niin kuin hieno juttu omasta mielestä ehkä, ja yritettiin viedä sitä sitten läpi. Vai tämä voi olla niin kuin monta erilaista juttua, mutta se on niin kuin justiin se, että se oma voima alkaa ehtyä, joko sen takia, että ei niin kuin pysty ottamaan apuja ja kuvittelee, että kaikki pitää tehdä itse. Ja kaikessa on kyse siitä, että niin kuin saisi sillä omalla voimalla ne asiat läpi, mutta sitten kun sitä voimaa ei ole, niin se kertoo jostain, joko siitä, että se suunta on toinen, tai että se suunta on oikea, mutta se asenne täytyy muuttaa. Selvä. Oliko selvä? Kyllä, mä täällä taas koitan miettiä, että mikä täällä voisi olla semmoinen. Täällä on tämmöinen kysymys maailman tilanteestakin. Niin, siis täällä on niin kuin tämmöinen tilanne. Toi kato vinkkaas toi niin Sari. Se olisi hyvä, jos Sari vaikka valkkaisi niitä. Mä voin sitten ottaa tätä, kun mä en tiedä, mikä on niin semmoinen, että kyselee ihan tuossa viimeisenä melkein, että voitko katsoa maailman tilannetta, mihin tämä kesä ja syksy vie maailmaa. Ui. Se on aika raju. No niin. En ole oikein ikinä uskaltanut edes katsoa. No kun mä sitä mietin, että onko tämä semmoinen, niin kuin, että sopii, niin kuin, että melkein olla sun itse valkata noin. Joo, otetaan tämä sitten, niin tämä on sen verran mielenkiintoinen kysymys tietysti, että niin nyt me voidaan sitten kaikki meditoida tätä, ja toivottavasti mä en niin kuin ohjaa tätä asiaa liikaa, vaan että kaikki löytää sitten niin kuin omia näkökulmia tähän. No vau. Niinpä tietysti. Joo. Mä kuuntelen, että milloin. No niin, siellä on nyt. Eli Anli on kysynyt täältä jo monen puolestakin tätä samaa asiaa, niin tämä onkin ihan hyvä, että tulee tämmöinen tähän, niin katsotaan, mitä
mitä sieltä Timolta tulee sitten. Joo, katsotaan ensin mitä Vakasta tulee. Sieltä tuli aika vastas vähän niin kuin kai pitääkin. Hallitsija, eli suuri salaisuus numero 4. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen kortti, koska niin kuin musta tuntuu, että tämä on mennyt niin omituiseksi peliksi tämä maailman sakki, että niin tämä on tärkeä muistutus, tämä hallitsija siitä, että mitä on niin kuin todellinen auktoriteetti ja missä se todellinen niin kuin valta on ja mistä se syntyy. Ja se on että hallitsija on kortti, joka puhuu siitä nimenomaan siitä auktoriteetista. Se kertoo hermetismistä ja siitä, että sellaisessa hiljaisuudessa ja todellisessa tiedossa ja ymmärtämisessä ja niin kuin henkisen maailman, ihmisyyden ja luonnon ja elämän kunnioittamisessa on niin kuin se kaiken avain, että tähän on niin kuin keisari, eli kaikkien kuninkaiden kuningas. Se on samalla niin kuin tämä on noiden hovikorttien kuninkaiden niin kuin ylipäällikkö. Ja se keisari on niin kuin se kaikkein suurin maallinen hallitsija, ja sitä ei niin kuin tietysti enää ole olemassa muuta kuin, niin kuin salattuna. Että se on niin kuin maailmassa olemassa, mutta se ei ole kukaan. Se on niin kuin tuolla keskellä avointa maisemaa, luontoa, ja se vartioi se keisari vaan niin kuin sitä tehtävää, joka on niin kuin oikeastaan ihmisyys ja tieto siitä, että mitä se... Et mä tieto siitä, että mitä se hyvä on. Ja mun mielestä niin kuin kaikkien meidän tehtävä on se, että me pyritään niin kuin näkemään se, että mikä on oikein, ja jätetään tämä peli niin kuin noille, että niin mun mielestä meidän täytyy omassa elämässä niin kuin edustaa sitä sellaista tiettyä niin kuin hallintaa ja kurinalaisuutta ja auktoriteettia, mikä syntyy siitä, että tietää vartioivansa asioita, jotka on oikein. Ja se on meidän niin kuin, se hallitsijan niin kuin tehtävä on meillä kaikilla. Ja se on mun mielestä niin äärimmäisen tärkeää myös se, että me ymmärretään se, että me olemme itse aina oman elämämme korkein auktoriteetti, ja meillä on oikeus elää sitä meidän elämää ja määritellä sen ehdot. Ja siitä mun mielestä lähtee se, että me ei anneta millekään eikä kenellekään niin kuin lupaa manipuloida tai määritellä se, että kasvaako meidän pihas kurtturuusu. Se on nyt sitten 1.6. niin kuin se on rikollista kuulemma. Siis mä en niin tajua, että ihan tämä juttu, mutta niin, mä uskon, että niin kuin asiat muuttuu radikaalisti sillä, että me ihmiset voimaannutaan ja keskitytään siihen, että me hallitaan sitä meidän omaa elämää ja ollaan sen oman elämän auktoriteetti. Just. Näin on, nimenomaan. Suvereniteetti. Se, kyllä. Mut hei, Jussi, no. Mun mielestä tähän olisi hyvä lopettaa. Aivan mahtavaa, Timppa, siellä. Kiitos Jussi sulle kauheasti. Kiitos Sarille siihen tekniikkapuolelle. Siellä se on piilossa, se ei tule näkyviin. Niin. Ja kiitoksia hei kaikille. No niin.
No niin, näkyy. Kysymyksistä ja tosiaan niin kuin, kaikkia ei kerennyt millään ottaa ja oli vähän sama, tuossa oli vähän samankaltainen kysymys, oli tuolla Gisellellä tuossa äsken tuohon samaan, niin se oli, laitoin sen, mutta kiitos tosiaan paljon tupelaisille ja kommenteista ja kysymyksistä ja niin miten sitten jatketaan, onko tiedossa vai oliko, että minä vielä Mun mielestä meidän täytyy nyt vähän niin kuin miettiä sitä, että niin perinteisestihän nämä on jossain siinä kuun alkupuolella ollut nämä webinaarit. Ja kyllä näitä varmaan hyvä olisi jatkaa. Tosin tässä on ollut, voi sanoa, että aika kiire. Ja sitten niin mä luulen, että toi kesäkuu ei mitenkään hirveästi tilannetta helpota, mutta en mä nyt ainakaan sano, että me niin kuin, lopetetaan, että yritetään jäsennellä tätä niin toimintaa mahdollisimman fiksusti niin eteenpäin, että jee. Joo, eli katsotaan sitten kun. Jees, eli mä en tosiaan niin kuin sanonut vielä suuntaan tai toiseen yhtään mitään, että täytyy tuon poissa olevan Grandmaster Sepon kanssa suunnitella, että miten kurssia kehitetään ja muuta, että minkälaista ohjelmaa tässä on, mutta ihanaa, kiitos kaikille, että olitte mukana, ja tässä on tosiaan nämä systeemit muuttunut niin, että sitä kurssilaisten jatkozoomia ei ole nyt, kun on nämä StreamYard-jutut, mutta näin mennään nyt, ja katsotaan, mitä kaikkia muotoja tässä keksitään tulevaisuudessa. Mä oon tosi kiitollinen, että sain teidän kanssa taas tehdä tämän, ja olla yhdessä edes näin virtuaalisesti ja tutkia tarotin ihmeellistä maailmaa. Ja jos sille iso kiitos. Kiitos ja kiitos seuraavalla kerralla sitten. Moro. Moikka.